Nykypäivän tietokoneohjelmat ovat erittäin monipuolisia. Miten tähän on päästy? Aikoinaan kun tietokoneet tuli, niin ei ollut oikeastaan mitään muuta keinoa kommunikoida tai tehdä ohjelmia tietokoneelle kuin kirjoittaa suoraan sen koneen ymmärtämään muotoon, eli niin sanottuun konekieleen. Sitten jossain vaiheessa todettiin, että se on aivan liian työlästä ja hankalaa puuhaa. Nyt tultaessa tähän päivään, niin ohjelmointi on selkeästi menossa siihen suuntaan, että ohjelmointikielet sisältää yhä suurempia komponentteja. Että tänä päivänä yksikin henkilö pystyy kohtuullisessa ajassa näillä nykyisillä välineillä tekemään aika isoja juttuja, koska ohjelma kasataan pääasiassa vaan niistä komponenteista ja se oma ohjelmointikieli toimii vaan sitten niin kuin liimana, jolla nämä komponentit saadaan toimimaan niin kuin kokonaisuutena. Tällä hetkellä niin meidän pääsuunta on rakentaa tietokantoihin perustuvia selaimella käytettäviä sovelluksia ja ne niin sanotut stand-alone, eli perinteiset sovellukset on jäänyt vähän vähemmälle. Ja uusi, mihin panostetaan hyvin voimakkaasti, niin on nämä mobiilisovellukset. Että esimerkiksi Androidille, Windows Phoneille tehdään sovelluksia. Mutta voisi sanoa, että tällä hetkellä se pääsuunta niin on nämä netissä toimivat selaimella käytettävät sovellukset. Ohjelmointi kehittyy uudenlaiseen suuntaan ja työskentelytavat ovat muuttuneet sen mukana. ATK-työssä on menossa semmoinen murros, että ketterät menetelmät ja siihen sopivat kielet vie alaa aika paljon. Ja todennäköisesti jatkossa myöhemmissä projekteissa tullaan tekemään niiden kanssa töitä. No, tärkein apuväline on yhteisö. Erilaiset nettiyhteisöt ja kommunikointivälineet, koska kaikkea ei voi tietää mitenkään itse. Siitä saa suurimman hyödyn.